Ja tosiaan ase on ollut aika monen puuttuvien pelaajien lista tähän otteluun. Kyllä löytyy Kofi, Dunwoody, Daussi, Ward, Kallinen ynnä muut, jotenka mielenkiintoista katsoa, mihin suuntaan nyt kotona ottelu lähtee. Viime kaudella pelasi tosiaan tuossa Aseulu ja Olssin U17 SM-sarjan joukkuessa, joka myöskin hopeaa nappasi kauden päätteeksi. Lyhyellä lähtee KuPS nyt liikkeelle. Keskitys ja pusku myöskin tulee ja loisto paikka. Kaikkonen venyttää viime hetkellä näppinsä väliin tuolta yläriman alta ja näin mennään seuraavaan kulmapotkuun toiselta puolelta. Hyvin pääsee Alanen riimaan. Nyt pääsee Aseulu katkoon. Jokelainen laukoo. Tolppaan ottaa uusi paikka ja siellä on jo omia välissä. Siinä ehdottomasti ollaan lähimpänä maalintekoa tässä ottelussa, kun Niklas Jokelainen pamauttaa tolppaan. Aatu Hakala toteaa, että ei näitä tarvitse kiinni ottaa, kun katsotaan, kun parhaat ystävät ovat siinä edessä. Tässä vielä uudestaan tuo tilanne. Nyt pidemmällä pallolla Hölttä avaa, eikä yhtään hassumpi ole tämä yritys kohti Justin Renixiä. Näin sitten uudestaan Jokelainen pelaa Renixille. Jenkki laituri laittaa siihen luukulle ja hyvä ajatus se myöskin on tilanteessa, mutta tämä selvittää lopulta Aatu Hakala. Siihen tekee myöskin juoksu. Selvästi katse on niin sanotusti omiin poikiin. Nyt katkoo tämän Barrow. Näillä Tevikkeläkin tuonne Walesiläinen nostamaan Aseulun hyökkäystä. Levitys toiselle puolelle on erinomainen Jokelainen, mutta kulman potkulla jatketaan. Hyvä nopea kääntö kuitenkin Aseululta ja siinä yrittää Jokelainen pelata luukulle, mutta ala. Nyt ikävä törmäys ja siitä tulee pilkku. Kyllä. Lehtiranta. Ja katsotaanpa. Ja se on kyllä suoraan sanottuna täysin vahinko, mutta kyllä siinä tietenkin kontakti tulee. Se on ihan selvä. Saku Savolainen ja Juho Lehtiranta törmäävät. Lehtiranta totta kai seuraa palloa, tavoittelee palloa, mutta se on selvä, että siinä kontakti tulee. Ja näin sitten Axel Widieskuk rangaistuspotku. 26. peliminuutti käynnissä. Mutti Kaikkonen on vastassa. Ja Widieskuk laittaa varmasti pallo sisään pilkulta. KuPS 1-0 johtoon. Vaikea tilanne totta kai tuomita siinä mielessä, että kontakti on aivan selvä. Mutta tavallaan. Kerrottakoon myöskin, että KuPSin vaihtopelaajat lähtivät tuossa ottamaan lämmintä. Lujelu tumpaa boksissa, laukoo, keskustaa jää ja sitten nämä laukoo puolestaan Widieskuk. Ja nyt täytyy sanoa jotenkin, että näytti vähän kyllä siltä, että tuo oli otettavissa Nultti Kaikkosella, mutta Widieskuk 2-0. 29. peliminuutti käynnissä. Pallo jää siihen boksiin pyörimään ja siitä sitten nopea laukaus lähtee. Ja vielä kun katsotaan uusintana, niin voidaan katsoa, että oliko oma tuomioni ihan täysin väärä. Tässä se tulee ja no joo. Se on siinä ja siinä. Olisiko tuo sitten ollut otettavissa, vaikka ei. Ei tässä missään nimessä kummallakaan joukkueella mikään ykköskokoonpano ole jalkeilla. Savolainen pelaa keskustaan, vahvasti pelaa Hölttä ja sitten puolestaan erinomainen viimeistely Otto Ruopilta takakulmaan ja peli on 3-0. Olipa kliininen laukaus 17-vuotiaalta Otto Ruopilta. Tässä nähdään vielä uudestaan tuo tilanne. Nopea suora hyökkäys KuPSilta. Siinä pallo jää 16 rajoille ja sitten se lopulta pomppii hieman ehkä onnekkaasti Ruopille. Mutta hieno on viimeistely. Widieskuk pelaa keskustaan. Lujelutumpa vasempaan laitaan. Clinton Antvi
Antvi eteenpäin, lujelu tumpa laukoo ja laukoo pallon maaliin. Nyt täytyy kyllä vähän miettiä, että meneekö se tosiaan etukulmasta sisään. Kyllä se siltä näyttää. Joslin lujelu tumpa maalin tekijänä. Peli on jo 4-0 ja katsotaanpa tästä vielä uudestaan. Antvi sinne pallon pelaa ja kyllä se etukulmasta menee sisään. Tosiaan Kups Akatemian pelaaja, joka testijakson jälkeen nappasi sitten sopimuksen. 21 vuotta on Jupyn kasvatilla ikää. Nyt hyvin pelaa AC Oulu. Heikkinen alaviistoon ja sinne se jää pomppimaan. Ja Aatu Hakala tämän nappaa. Siinä juuri Koistinen kuvissa. Barrow tulee hyvin, haastaa ja laittaako pallon maaliin? Kyllä laittaa. Komea yksilösuoritus Danny Barrowlta ja kotijoukkue saa nyt maalihanat auki. Ja kyllä tässä toisella jaksolla tuntuu, että en tiedä onko AC ollut sitten liikutellut palloa paremmin vai mistä se johtuu, mutta tiloja on kyllä laidalta löytynyt paremmin ja jälleen sieltä tullaan. Tässä nähdään tuo avaus, erinomainen avaus Barrowlta, hyvä sivuttaisliike ja kääntää siitä vielä Hakalan vipuun. Ja hyvä viimeistely keskelle maalia. 1-4. Danny Barrow maali tekijänä. AC Oulun vasempana puolustajana pelaa. Erinomainen on keskitys ja pallo on myöskin maalissa. 5-1 Kups nikkaa ja Alan Henrique maalin tekijänä. 32-vuotias Brassi iskee ja nikkaa pallon maaliin. Katsotaanpa tässä vielä uudestaan. Aivan yksin on mies tilanteessa ja vaikeasta tasapainosta erinomaisesti tulee nyt sitten irti. Jatko ei kuitenkaan ensimmäinen sellainen onnistu. Seuraava onnistuu. Lehtiranta. Hyvä syöttö eteenpäin. Huhtala kääntää ja viime hetkellä siivoaa Kups tuolta. Töltä avaa oikeaan laitaan. Seppänen, hyvä pallo eteenpäin. Körkkö. Täältä oikean kautta on AC ollut tässä toisella jaksolla tullut aika monesti. Ja loistava laukaus lähtee ja se menee sisään. Erinomainen vasemman jalan laukaus Roope Salolta ja kotijoukkue kaventaa 2-5. Hyvin sieltä oikealta tullaan ja toki tässä nyt Kupsin vasen laita on aika nuoria pelaajia täynnä, mutta siitä huolimatta hyvin pelattu tilanne ja Salo laittaa Hakalan näppien kautta pallon sisään. Seitsemän maalia jo nähty. Paljonko on sitten loppulukemat tänään, niin